Hetken päästä mun pitkäaikainen haave toteutuu. Nimittäin me hiiretään Joonin kanssa näillä suksilla tuohon avantoon. Avannon jälkeen meillä on tuo nuotiopaikka ja meidän tulee tehdä tuli tuluksilla. Ja kun tuli syttyy kilpailun ohitte ja meillä käy kello koko ajan ja kumpi suorittaa tämän nopeampaa, niin vie tämän kilpailu. Kyllä. Muista tilata meidän kanavat, jos haluat nähdä lisää tämmöistä kontsaa. Me arvostetaan tätä suuresti. Ei muuta kuin videon pari. Lähdetään. Hiihtämmä. Nuoriso täällä listus meinaa tehdä taas kaikkia tyhjymyksiä. Näillä listus meinaa tehdä avannon ja päästä suksiin. Melko touhua täytyy sanoa. Joo, meidän tiimitila on saumaton. Oh. Hei, tässä on hyvä kuva. Onko se nyt tyytyväinen? Oo. Nyt päästään vähän mun unelmaan. Mä oon tätä oikeesti kauan miettinyt, kun ei päässyt Intis testaamaan, niin nyt pääsee. Ei nyt ihan samalla olosuhteella ja pakkaasta ei oo, mutta jotakin edes. Nyt ollaan etsimässä meille suksia, että saadaan seuraava haaste käyntiin. Joolikin on yhtä innoissaan tästä. Joo. Vaan tästä eilen keskusteltiin, että onko tää nyt sittenkään niin hyvä idea. Tää on todella hyvä idea, mutta ei viitte ole uusia suksia ostaa, niin mennään katsomaan, että onko Kirppikseltä joku. Mennään sinne kierrätyskeskukseen, sieltä voisi löytyä aina aarteita. Eikö ton jonkunmoiset sukset löydy? Kato. Kato niin. Täydelliset. Siis, kehtaako näitä edes laittaa jalkaan? Nää on laskettelusuksia. Eihän sillä ole väliä sinä. No on, miten sä saat ne pois? Täällä on normisuksia. 5,20 €. Mutta Peltosen sukset. meillä ei ole monoja näin. Mutta eikö ne monoja saa tuolta? Karhun sukset. 5,20. No niin. Siis todella Mulla on halva. oikeastaan hienon näköistä tai hyvän näköistä. Me edetään hiihtää avantohon, niin Ai meinatteko? Joo. Meillä on tämmönen umbrake-juttu, niin Jaa, no siinähän kannattaa olla mennäkin vaikka lyhyet sukset. No niin, No se kannattaa. Saa helposti pois. Ja kattoo vielä sinnekin, että varmaan ne. No se. semmonet vanhanajan sukset olisi kaikista parhaimmat sellaiset, minkä menee normikenkä vaan. Niin olis. Tääköhän me jatkaa vielä etsin tässä semmosia löytyy. Ei löytynyt jokaista paikkaa suksia, niin nyt mennään toiseen paikkaan. Tai löytyy, mutta ne oli kalliit. Oli liian kalliit, 5,20 maksoi ja joku rouva totesi, että liian kalliit sukset. Ne oli Peltosen sukset. Ne oli hienot sukset. Sinis. Jep. No ne jäi hyllyyn nyt sitten. Kai tämä on auki. No kato heti meille sukset. Ne ei täällä olla Ja myy. sauvakin vielä. Nekin on Peltoset. Kyllä meidän peltoset pitää saada. Yllättävän vaikea löytää suksia tää Seinäjoelta itse asiassa. Ei moni hiiri enää tähän aikaan vuodesta, kun jos täällä ei ole, niin mihinkä me sitten mennään. Sitten mennään Ilmajan kierrätyskeskukseen. Mutta sitten sielläkään ei ole, niin sitten tullaan takaisin tänne Seinäjoelle. Sitten koko päivä mennyt taas, kun mä ajan ympäri pitäjä. Mut sitten me ei tehdä tätä videota. Niin, se on sulle vaan mukava juttu, kun ei tehdä tätä videota. Joo. Tai kyllä Mä haluan nähdä, kun Jooni vetää vittu avanto. Sieltä ei saa heti nostaa pois. ei nosta sitten ollenkaan. Morjesta. Löytyykö suksia teiltä? Ei, ne vietiin jo varastolistalla vielä. Pitääkö mennä hakemaan vaan ne Peltosen sukset, ostahan monot niihin sitten? Käydään vielä tuolla siinä, minne me menettiin eka käydä. Satosta. Sillä on joku näyttämisen halun. Kova ei. Oi kun sattuu reisi. Kummako ei mennyt selkä taas. Täältä löytyy sukset. Ihan varmasti. Todella mukavia ihmisiä taas. Olivat valmiita tarjoamaan omia suksia, mutta vähän turhan pienet monot oli niin. Sitten mennään alkuperäiseen paikkaan. Smash. Salty caramel. Aivan hyvä. Kuinkahan pitkät? Vai mitä kuinka pitkät? Sukset pitää olla vai? Väliks että sä hiiret aina jatkoskin vai? No voishan niillä hiihtää. Se on hyvät sukset. Että hiihtää nuolla niinku oikeasti, niin ei tuu mitään. Miksei no? Todella epämukava kuule varmaan hiihtää nuolla. En tiedä. Mikä ne on? No halvemmat.
Jos jollakin on epämukava hiihto. Täällä on taamia tää pohja. Otanko ne pelkästään? Joo, no semmoista tunnelma. Ei mene kaksia tarvitse pian. Voidaan me käydä ilmeellä vielä katsomassa. Me käydään ilmeellä katsomassa sitten, olisiko siellä monoja. Minkälaiset siteet noissa? Onko ne ihan normaali? Hyvät. Näihin siteisiin menee Mikka tahansa monot. Missä se niin päättää? Mä sen tiedän vaan. Näissä on tämmönen turvayömekanismi. On, mutta siis nää on hyvät. Mutta eikö ne olisi paljon yleisemmät ne karhun? Ei, mutta kun nää on hienot. Kyllä me saadaan niihin, kato. Eihän tarvitse olla kuin se monoreikä, niin Otan ne. mä ostan ne. Meneekö enää meidän suksiin vielä? Saako nää ottaakin vielä? Joo, ilmaisia. Joo, sekin vielä. Yes. Mä ajattelin, että kyllä nää varmaan avannossa menis. Molemmille tuli etukäto, ne päästään Hei, kiitoksia paljon. Niin kuin mä sanoin, että tämä on yleiskiinni, että tähän menee kaikki. Kato. Onko sitten vähän tyylikkäät? Nyt rupeaa vähän jännittämään. Vähän kyllä. Kumpi meistä vetää ensiksi? Otetaan KPS. Otetaan. Kivi, paperi, sakset. Ha! Sä vedät. Ootko valmis? Kyllä mä oon valmis. Ihan mielenkiintoinen haaste. Täytyy sanoa, että ei olisi tullut eilen mieleen, että ollaan tänään täällä. Tänään nämä meidän ideat taas kehittyy pikkuhiljaa. Kyllä. Mitä me ollaan nyt tekemässä sitten? Mä oon nyt menossa suksilla tonne avantoon ja rupes jännittämään. Ei muuta kuin menoksi. Kello lähtöä käyntiin nyt. Nyt alkaa jännittämään. Ota pois. Saako tulla pois? Tää on tullut. Sitten tulee tekoa. Täytyy sanoa, että on muuten näpit vähän jää. Vittu kun kastuu muuten noin. Nämä on todella märkiä puita näköjään. Ei mennä oikein sormet toimii enää. Ja tuliko kylmä? Vähän tuli kylmä. Kunhan oli hyvät tulokset, mutta nyt on vähän haastetta. Mä haen toiset. Tää on muuten sitten sullakin tämä vaihe. Todella vaikea sorminäppäryyden kannalta. Niin jää. Tää on ihan märkä. Ei oo mahdollista. Sormet ei pelaa. Lähden nyt sitten. Lähden. Mulla on vaan ongelma. Mulla ei kauheasti kaarnaa tässä nyt.
Et sä oo niinku tosissaskaan enää. Se oli jo äärän päällä, mutta... Tää on muuten hyvä sulle, kun saat vinkkiä tästä. Niin. Näetkö mun sormimotoriikan? No, hyvin toimii. Ja sielläkö taas lähtee? Ei jukolautaa. Ihan tosi. Ihan Tää tosi. on mulle hyvä, että mulla on tosi. enemmän aikaa. Niin. Todella märki. Nää on ihan lipimärkiä. Tuo on mulle huonoksi se kastanut kaikki on valmiit. Niinpä niin. Täytyy sanoa, että on nopeamminkin saanut tehty. Ootko tehnyt ikinä avannon jälkeen? Kato, on ihan lipimärkiä nuokin. Tällä se lähtee. Ota vinkit talteen, niin voitat sitten. Joku on kastelle sitäkin. Tai vie kaikkia kaarinoita. Sitä on tuossa turvaan tuonne. Niin. Mutta aika nopea tämä kastuu tämäkin kaarina. Aivan lipimärki. Onko siihen aika? Mä sanon, että näin märillä puilla tämän paremmaksi saa. Kyllä, siihen aika. Surkia suoritus. Ei voi muuta sanoa. Ei se ole seuraavaksi kuin meikäläisen vuoro. Mitkä mietteet sun suorituksessa? No ärsyttää aika hemmetin paljon. Oli lähellä, aivan liian kiirehdin, liian märkää tavaraa. Ja ainut ratkaisu oli saada tuolta kuivempaa. Siis nää on ihan lipimärkiä, on tässä jäällä ollut. Kyllä. Sitten kun sormet ei pelaa kunnolla, niin... Mutta... Me pistän lämmintä päälle, niin mä pistän monot jalkaan. Joo. Mitä fiiliksillä? Joo, hyvä. Näitä äsken mallia muu suoritus, mitä ei kannata tehdä. Joo, sinne meni kaikki ihan päin mäntyjä, mutta hyvät on sukset. Se on valmiina. Aika alkaa nyt. Saanko tulla pois? Saat. Jaha. Ei tässä auta hötkyillä, kun tässä on näin paljon aikaa. Käännä vaan veistä haava. Aikaa on niinku rahaa. Yllättävän lämmin oli tuo avanto. Tottunut niin kylmähän. Jahas. No millä fiiliksillä? Ihan hyvät. Aika nopea oli toi avantokeissi tuossa. Ja... Sellainen muuten voisi olla seuraavan kertaan, että tuorehe puuttuu sivussa. Nää on kyllä märki. Ei se mun mielestä nyt niin kauhean kylmä ollut. Vähän on kyllä jääs kieltämättä. Tää on ottaa sen paremman puolen. Saat. Jaksoit sä siinä niinku 4 minuuttia noilla huonoilla? Mut sä sanoit luvan. Mut sä olit sentään kastellut nää ihan kaikki. No joo, mut ne oli märkiä valmiiksi. No eihän ollut. Oli ihan lipimärki. Tuli toisetkin tulokset sitten jos... No mä käyn oikeesti.
Komiat kengät. Vitun pienet. Vitsi. On sitten niin märkää, tuot se sammuttaa. Voiko täällä synkkä taas? Näyttää lupaavalta. Sammuuko? Näyttää sammua. Ei jumalauta. Mut sä käytit kaikki kaarnat tällä. Ei, se oli kuule se puoli täynnä kaarina. No eihän ollut. Oli paha. Muutama hassu vaan. Ei, siinä oli kunnolla kaarina. Se herää tommonen oikein kunnon keko tuohon. Keko on tän päivän sana. Vittu nää haju. Nyt kun sielläkin viisas, niin pitäis tehdä tossa kuivalla maalla tämä. Ei no. Aika. 14.50. Eli mä oon vielä eellä. Oot vielä eilen. Vittuinen kevät, kun tämä paska-alustakin. Ei vittu, kun ei kädet toimi. 18. Onko mä hävinnyt? Oot. Katsotaan jos se nyt lähtis, mutta ei tää täällä kuivaa nää mitään. Ei se tarvii olla kuivaa, kun raavit siitä sen nöystän pintaan ja varaat sitä vaan tarpeeksi sen viereen. Että... Tuppa kokeilemaan näistä märistä kaarnoista. Täällä oikeesti tuu. Kylmä. No vittu, ja nyt se meni poikki. Ja osa voitis. Ai vitsi. Ensi kerralla tähän niitotaan omat puut ja 2 omaa puuta. Niin ja ne on kuivas. Niin, Mikä fiilikset? aika paskat. Määrät tämmöset vitunahtaa tossa jalasi. Mutta huonosti jos käynyt, jos on ollut tuolla johonkin erämaassa, niin... No joo, olis tullut jonkun karhun syödyksi. niin. Mut ei, lähdetään uusiin haasteisiin ja muista tilata kanava. Oi vittu kun ärsyttää. No joo, hyvä. Mä tiesin, että mä voitin. Vaikka kuinka yritit, niin voitto pysyy mulla. Kyllä siinä hyvä valkia jo oli. No, ei se kato, kun se oli... Se palo hienosti kaarnalla, mutta kun laitoit siihen tikkua, niin se tukehtui. Niin. Kyllä se nyt täytyy myöntää, että sä voitit tämän skapa. Mutta oli hyvä. Onneksi olkoon. Kiitos. Tilatkaa kanava.